Moikka! Moi! Tänään me kuvataan meidän haastesarjan jakso 2, osa 2 siis siitä. Ja tänään on tarkoitus, että molemmilla on 15 euron budjetti ja rakennetaan niillä toisillemme pääsiäiskorit tai basketit, miksi haluaa sanoa. Ja te saatte sitten taas siellä äänestää, että kumpi teidän mielestä onnistui siinä paremmin, niin voitte sitten kommentoida tonne noin. Me lähdetään tästä kohti Selloa ihan just ja lähdetään sitten ostamaan niitä tavaroita ja tuotteita siihen. Päästiin Selloon, nyt lähdetään metsästää sitten niitä tavaroita ja katsotaan kumpi kokoo kivemman jutun. Minä tietenkin. Niin, Larakin nyökkäs. Joo. Nyt me lähdetään kohti kotia. Ollut aika raskas päivä ja tää oli yllättävän hankalaa. Me kerrotaan siitä sitten lisää kotona. Siinä on Laran pussukka, mun pussukka ja autossa odottamassa. Lara kävi tässä välissä suihkussa, koska siis tää mun neiti, niin hänellä oli vastuu auton avaimista. Hän sanoi, että hän pitää niistä kyllä huolta. No kyllä se pitikin. Ne oli autossa ne avaimet, mutta siitä mä olin ihan varma, että ne ei ole jäänyt sinne Selloon, koska auto kumminkin käynnistyi monta kertaa, niin mä tiesin, että ne avaimet on siellä. Mutta nyt me ollaan vihdoin viimein kotona ja me päästään nyt avaamaan noin meidän pussukat. Joo. Noin. Tässä on tää mun pussukka ja mitä mä astin Laralle ja siinä on Laran pussukka. Kumpi aloittaa? Miksi vaikka sä? Mä aloitan. Joo. Okei. Okay. Ja siis mennään siihen, että tää oli niinku pääsiäisteema. Tai niinku, että mitä pääsiäisenä olisi kiva niinku saada. Ja tää oli mun mielestä ihan pirun vaikea. Tai yllättävän vaikea tehtävä. Koska Tämä jotenkin, koska piti olla pääsiäinen ja mä menin normaaliin. Ei siellä oikein ollut mitään pääsiäisjuttua. ei, ja sitten ei niinku musta tuntuu, että missään muussakaan kaikki munatkin oli jo loppu. Niin. Ja näin. Ja sitten 15 euroa. Eka mä olin sillä, että tää 15 euroa riittää tosi hyvin. Mutta se 15 euroa oli aika pieni summa. Koska mä olisin yhtäkkiä, tai mä tein sen virheen, että mä lähdin ostaa kaikkea siellä kaupassa. Ja mä en taas ajatellut ehkä loppuun asti. Ja sit kun mulla ei enää ollut kuin pari euroa rahaa, ja mä olisin halunnut yhden tietyn asian, niin ei mulle enää riittänyt siihen rahat. Ja sit se meni sellaiseksi niinku häslingiksi ja sählingiksi, koska sit se jäi vaan niinku muutamasta 10 sentistä kiinni. Että olisi ehkä niinku pitänyt tajua, että jos sulla on vaan 15 euroa, se pitäisi budjetoida. Sun pitäisi eka kiertää ennen kuin sä Mikä se ostat. juttu olisi ollut? Mä kerron sen sulle lopussa. Mä niinku astuin yhden paketin päällä, niin se on niinku vähän rikki, mutta ei se varmaan haittaa. Ei se haittaa. No niin, kumpi antaa eka? Sä? Mä en tiedä, mikä näistä on kivoin ja tylsin. Haittaako, että näistä näkyy hinnat? Ei. Saanko olla rehellinen? Saa. Siis rehellinen pitää olla. Näin. Miten ne on? Sivaskaraa massasta avaat mun pääsiäismunat. Onko pakko olisi munia? Pääsiäismunia. No ei oo pakko pääsiäismunia, mutta sä voit. Mutta nää on oikeesti kivat. Siis mä meinasin niinku ostaa tämmösen maha-asian. Tämmösen. Niitä on tällainen. Sitten sieltä tulee koukkuun naru ja sitten näitä vahoja. Sillä voi. Ja tää oli nyt niinku Noniin. vähän yli puoleen hintaa, niin mä ajattelin, että tähän pörttiin. Mä sain jotain vähän kalliimpaa. Joo, se on sulle. Silmät kiinni. Ja näitä nyt. Tikkari. Mä tykkään näistä tikkareista. Ja mun mielestä tää on ihan pääsiäisen väriä. Tää on oikeesti hyvä. No ei siellä ollut muuta. Siellä oli jotain kakaruskeita tai siellä oli jotain mustaa. Ja tässä hei kukko, kana. Tämähän on kuin pääsiäinen. Sä oot pysynyt hyvin kanssa tässä ajatuksessa. Oi, kinderi. Sitten. Pääsiäinen vaatii kindereitä. Oho. Kynttilä. Ihana. Tää on musta ihana. Meillä ei edes ole mitään keltaista. Tää nyt sopii tosi hyvin tonne meidän pupun viereen ja sitten ton maljakon viereen. Kiitos. Onko se mun vara? Jep. Oi, se on pala. Tai suppeli. Mikä se on? No, ihan sama. Niin, mutta se menee vähän pääsiäisen. No niin. Oi, ihana.
Siis nää tulee ihan sika-ihanasti sopii yhteen. Ja nää on nyt oikeasti kevääseen tosi ihanat. Ja siis mä oon näistä tosi iloinen, koska mulla on ollut vaan harmaita ja nyt tämmöisiä tummia kynttilöitä, kun oli talvi. Niin nää sopii tosi ihanasti. Mä oon tosi iloinen näistä. Mä siis katsoin näitä normaalisti. Mä haluaisin maistaa näitä. Nyt mä sain nää. No mut siis, en mä tiedä, onko se on niin pääsiäismäinen, mutta siinä oli kana. Mulla ei enää sit kuin 2 tämän jälkeen. Mullakin on enää 2 niinku tän jälkeen. Avaa silmä. Oi, ihanaa. Nyt me mennään kynttiläteemalle. Mun mielestä tää kynttiläteema on ihan superkiva. Mä en kyllä raski polttaa tätä kynttilää. Mä tiesin. Mutta tää on musta ihan, että mä saisin joka pääsiäinen laittaa tämän meidän yhden toisen pupun viereen. Joo. Se on mun vuoro. Tän jälkeen mulla on enää 2. Joo. Se yksi saattaa olla vähän tylsä, koska joo, mutta ei se haittaa. No kun mä ajattelin, kun sanoit, että tuli niin paljon suklaata nyt, kun sä olit virpomassa, niin mä ajattelin, että ja tossa menee vähän Ostitko se pääsiäinen. pelkkiä karkkia? En, mut kato! Se on pään kokoinen. Meillä on täällä vaaleanpunasta hattera, vaaleanpunainen kynttilä. Ei niin muuten! Keltaista hattera, keltainen kynttilä. Ja mä en tiedä, onko se on vähän vihreät No, vai on ihan sinistä, sama. mutta niinku, voi vitsi, nyt on ihan niinku natsaa. Tää on vähän iso pää. Missä mun vuoro? Ja täällä on vielä 3. No mitä tää nyt? Oi kynsilakka. Ihana. Siellä ei ollut muut semmoista pääsiäisteemasta, nyt oli aina tämmönen. Ja mun mielestä on tosi kiva tää kynsilakan sävy. Tykkään, kun nyt tulee kevät ja kesä, niin käyttää tän sävyisiä. Tää oli hyvä. Sitten tää on sit vika. Mulla on vielä 2. No okei. Vai haluatko antaa yhden mulle vielä? Okei. Niin sit mä voin antaa sit sen. Noniin. Mä tiedän, sulla on jotain, mutta sit mä ajattelin, että niin se piikivasti On, ja tää on ihana. Ja mä rakastan käsirasvoja yli kaiken. Ja mulla kuluu näitä tosi paljon, koska mä pesen tosi paljon käsiä. Ja mulla on muutenkin tosi kuiva iho. Niin Tämä on mansikantuoksi. Joo. Ja tää on ihana, kun tässä on vähän vaaleanpunaiset vihreät, niin tääkin sopii sävyihin. Ja mä ostin sen vaniljatuksen, mä tykkäsin siitäkin paljon. Siis niinku, mä siis oikeesti koitin vaan etsiä kaikki pääsiäisvärejä. Joo, mutta tää onkin oikeasti tosi hyvä. Ja tää tulee käyttää. Siis mulla meni ihan sairaan. Siis mä näin siellä tosi paljon kaikkea kivaa. Mä olin silleen, ei mä haluan ostaa vaan pääsiäisvärejä tai jotain semmosia Joo, ja pääsiäisvärejä. toi meni tosi hyvin. Sitten täältä tulee tää mun vika. Ja kun mä ajattelin, että se on pupu, niin se sopii tähän pääsiäiseen. Anteeksi. Siis, mä asuin tän päälle vahingossa. Mutta ei ollut valmiiksi rikki, vaan mä asuin tän päälle. Saanko mä rikkinäisen asian? Joo. Oi. Toi suklaa kuuluu päässä ja se oli keltainen. Ja tää on ihan superhyvää suklaata. Ja mä oon paljon iloisempi, että mä sain tämmöistä suklaata kuin suklaamunia, koska tässä on enemmän suklaata. Oi vitsi. Äiti, siis mä eikä meinasin ostaa sulle popparipussin. Ja? Mutta mä olin silleen, ehkä se ei ehkä ole niin paljon ehkä pääsiäiseen, niin mä haluaisin ostaa tämmöisen suklaa. No siis mun mielestä tämä meni ihan superhyvin. Eli mä esittelen vielä mun jutut. Ja sitten, eli marapuuta, nam. Sitten mä sain ihan superihania kynttilöitä pääsiäiseen. Näistä mä oon tosi iloinen. Sitten käsirasvaa. Tää on ihan sikahuippu. Sitten tikkari. Ja nää on mun lempitikkareita, niin tästäkin mä oon ihan superiloinen. Ja sit mä sain ihanan semmoisen kynsilakan. Ja mitä sun piti käydä hakemaan mulle vielä? Semmoinen kynttilän tai sitten semmoinen söpö lasilintu. Niin kuin Lara meni, sulla meni nyt 14 € näihin vähän alle. Ja. Niin meillä oli 15. Niin. Mutta sitten joo, meillä loppui tai Laralla loppui aika kesken. Niin sitten tähän olisi vielä tullut yksi juttu. Mutta niin sillä nyt ei voi mitään, että kaupat meni kiinni. No ei, mä korvasin sen sillä tikkarilla. Ja tämän. Niin, nyt mä esittelen. Ja. Hattaraa! Oi. Tämä. Jee! Tämä. Vassa. Suklaamuna. Mun piti käydä sillä Hello Kitty munia, mutta ne oli kaikki loppu. Mä tiesin, että sä menet ostaa, mutta mitään ei enää ole jäljellä. No ei ollut mitään. Mä kävin, tiedäksä, monta kauppaa läpi vielä edes takaisin niitä, kun mä en uskoa, että niitä ei oo. Mitä sä tykkäsit? Ja mulla meni 2 senttiä alle 15 €. Mitä sun myös sitten ostaa?
Mitä? Mitä sun nyt nostaa? Mun piti ostaa sulle Barbie-munaa, mutta mulla ei riittänyt budjetti. Näytätte minkälainen se on. Taikin kanalle, onks tää kanaa? Varoit, et saa salmonellaa. Mikä on sun MP? 5/5. Ai on. Onko se oikeesti hyvä? Nyt te voitte äänestää. Te voitte käydä äänestää siihen haaste 1 videoonkin, että kumpi siitä suoriutui paremmin. Ja laittakaa kommentteihin, kumpi. Ja sit voi laittaa vaikka jotain kysymyksiä, kun meillä tulee se Q&A-video. Joo, niin käykää laittamaan, tein sinne semmoisen postauksen, niin sinne voi käydä laittaa kysymyksiä, mitä te haluatte kysyä meiltä. Me vastataan sitten niihin videomuodossa. On tämmöisiä josia. Laittakaa kommentteihin, kumpi tämän kisan voitti. Team Lara vai Team Iida? Kumpi tämän handlasi paremmin? Mun mielestä äiti. No, mutta siis mä tykkään tosi paljon näistä sun, koska sä tiedät, että mä rakastan kynttilöitä ja nämä kynttilät. Ja tiedätkö mitä, mä en edes ikinä osannut ajatella, enkä usko, että sä oikeasti ostaisit mulle kynttilöitä. Se oli mun eka idea. Mutta tää oli ihan sikahuippuidea ja mä oon ihan sikailoinen, että sä keksit näin hyvän idean. Koska kun ei normaalisti ollut yhtään mitään, mä huomasin, että kynttilät ne oli niinku keväiset ja semmoiset pääsiäiset. Niin mä oon silleen, ihan sama ostaa nää, että jos mä en keksi mitään muuta, niin mä ostan vaan pelkkiä kynttilöitä. On, ja siis kun mä en edes ymmärrä, mä en edes huomannut normaalisti noita kynttilöitä, kun mä sieltä kävin hakemaan ton suklaan. Ne oli aika alahyllyllä. Tää oli ihan superkivaa. Niin mikä oli se, mitä sä olisit ostanut, mitä ei ollut varaa? Sen Barbie-munan. Ai niin joo. Koska mä olisin halunnut Barbie saada vihdoin viimein. Joo, mutta laittakaa kommentteihin, kumpi voitti, kumman oli paremmat. Mikä menin sen tilalle, Kinderi? Joo, saat Kinderin. Ja toivottavasti tykkäsitte tästä videosta ja katsoitte tänne asti. Ja nähdään seuraavan haasteen parissa. Se on jo meillä tiedossa, mitä me siinä tehdään. Niin jää seuraamaan ja tilaa kanavaa. Moi moi! Hei.